Nelinpelin nelivuotissynttärit lauantaina 12. maaliskuuta ravintola Busassa Helsingissä. Tsekkaa tarkemmat tiedot osoitteesta www.nelinpeli.com ja tuu bailaan meidän kanssa. Nähdään synttäreillä! Hyvää päivää, hyvää yötä, onnea matkaa. Ja hyvää työtä. Ja hyvää työtä. Se on nelipelin ruudussa. Kolme miestä, yksi oksentaa. Sebulle terkkui, mä oon pahoillani. Kyllä siitä. Viimeiset sanat oli, että Far Cry paailmaa ei ole 30 FPS, ja se hävisi. Niin. Ja sitten rupesi kuulua sellainen ääni vähän, kun se olisi puhunut pönttöä. Kyllä. Speak Norwegian. Mutta nyt me siirryttiin... mielikuvitukselliseen Harranin kaupunkiin, jossa on tapahtunut ikävä zombie-epidemia. Otamme siis vihdoin viimein käsittelyyn Dying Light-nimisen peli. Eli me skipattiin koko Dying Light. Niin tehtiin, jostain joo. Mystisestä syystä. Se oli pientä probleemaa yhteen toiseen suuntaan. Ja sit se vaan niinku jäi. Mut niin mä kuulen, että aika monet muultakin jäänyt. Tää on ilmeisesti jäänyt tosi monet muulta. Mikä on sinänsä harmi, koska tää on oikeesti hyvä peli. Mm. Techlandin tosissaan vääntämä patukka Dead Islandista tuttu. Tosi moni sanoi, että tämä on vittu suora kopio Dead Islandista. Ja no, siis joo, sama firma niin, tehnyt. Samat tekijät, niin. Niin. Mm-hmm. Ja tota... Voisi melkein sanoa, että se tuleva Dead Island 2 on enemmänkin se kopio, koska siinä niin. On eri lafka. Niin, se on tuttu. Onko se edes vielä tulossa? Kovasti eli väittää. Joo, varmaan. Se on ollut aika hiljasta sen jälkeen, kun siitä tuli se Boulevardi-traileri silloin siitä. Mm. Sen jälkeen siitä ei ole kyllä hirveästi kuullut mitään. Ei oo, ja nyt itse asiassa, ellen ihan väärin muista, justiinsa taisi tulla tuota pressitiedotetta, että sieltä tuli Dead Island tämmönen collection, siis remasterointi. Niin. Next Genille, okay. Että se vähän aina kertoo sitten, sanoo asioita potentiaalisesti. Kyllä. Mutta joo, Dying Light on nyt nykyään taas sit niin sanotusti ajankohtainen peli, koska siihen tuli toi The Following DLC-paketti kauppojen hyllylle ja ihan digitaalisen kaupan hyllylle tuli tää Enhanced Edition pelistä, eli siinä on itse peli ja kaikki lisärit ja just tää iso The Following-lisari, joka laajentaa sitten tätä seikkailua sinne Harranin kaupungin ulkopuolelle. Mä luulen, että mennään nyt alkuun möykkäämään itse tuonne kaupunkiin, koska mä en ole pelannut sitä lisäriä vielä ihan hirveän paljon, koska se vaatii level 12 äijänä, mä menin sen level 11 äijänä. Ja siellä on vähän kiire. Okay. Niin mä luulen, että meillä on mielekkäämpää, että me tehdään tätä hommaa siinä yksin pelissä kampanjassa niin sanotusti, koska mulla on nyt reilu 14 tuntia tässä takana ja fuck me, en mä pelannut kuin 26% tarinasta. Eli tässä on vielä paljon pelattavaa. No joo. Previous gamers. Mitä sen taittaa? Ja kun tässä on just päivitys se, että mä tuli, niin. Teen sen Dio ja kun sit sen on se, että kun tosissaan tässä on kaksi eri saveä sille. Followingille oma save ja sitten tälle kampanjalle oma save. Toi menee tosi hölmösti, siinä ei ole mitään logiikkaa. Mut sinänsä mä ymmärrän sen, koska siis toinen on kaupungissa ja toinen on se kaupungin ulkopuolella. Siitä ei pääse niinku välis liikkumaan mitenkään, eli jos sä oot siellä maalla, niin sit sä oot maalla, sä et enää kaupunkiin takaisin. Laiskaa suunnittelua. Niin. Meidän pelin pääsankari on Mr. Crane. Kuuluu mystiseen GRE... Onko se Danny Crane? ...ryhmittymään. Sitten sulla on... Ja muuten just muistin, että me ollaan muuten ulkona. Yöllä. No niin. Ihan hyvä alku näin laittiin. Vittu, totta. Nyt mä muistankin, miksi me jäätiin tänne. Sua arvoisi pelottaa, sitä seivasit. Joo. Ja sit se editä safe house tuolla, hyvä safe house. Tosissaan, pelissä tulee yö. On siis myös päiviä. Hyviä päiviä. Sitten on myös yö. Tumma yö. Minimapissa näkyy tommonen kaveri, joka selkeästi etsii jotain. Joo, niin nää on näitä vision coneja. Se on niitä vision coneja niistä. Ui vittu, se hyppäs tonne. Ja ne on ilmeisesti sit, ne on näitä podcastissakin mainostettuja pahempia lisällejä. Volatile veijereitä, jotka ei tykkää UV-valosta. Toi on perus zombi. Tää on sen kaveri.
Mulla on ihan saatanasti ylitehokas ase tällä hetkellä, eli noi kuolee tosi helposti tällä hetkellä. Mistä me päästään tonne? Mennään sittenkin tonne sefaan, siitä on paremmat. pelissä tosissaan parkour-meeninki, eli mikä se oli? Joku räki päällä. Parkour-meeninki, eli kiipeily on niin kuin iso osa peliä. Ja sitä hyödynnetään hyvin paljon. Se on tehty mun mielestä ihan hyvin. Joo. Koneen tuossa on piikkilankaa. Piikkilanka aina osoittaa sen, että tästä ei mennä. Kerätään kasveja. Koska kasvejakin kerättiin. Joo. Ei vittu, tuolla on taas tommoinen. Tää oli kyllä hyvä aloittaa. Tää oli tosi hyvä aloittaa täältä, joo. Hei, tervetuloa Dying Lightiin! Oh god, kaikki tulee niskaan, me kuollaan dead. RIP. No, tässä vähän lähellä. Näkee sitä. Oi, oi. Nyt sujahdit kyllä aika näpsäkästi siitä. Se oli. Tuossa on toinenkin tuossa. Niin on jo. Oi, että kun on muuten. Se tulee. Mut hetkinen, onko se sun? Se on nyt alempana, niin. Mutta toi meni mun mielestä ala. Nyt se näkee, mut. Nyt se on ihan silleen, what, me. Meidän pitäisi päästä niinku. Niin lähellä, mutta. Voi jumalauta. Ei tämä mennä sinne oikealle vaan. Mikä siinä oikeassa oli vikana? No kun siinä oli se samanlainen pieni estelmys. Niin, mutta se, itse asiassa nyt sä voisit melkein kiskasta Vision Conien niin. Välistä. Niin, siellä oli yksi tommonen ja täällä on neljä. Niin. Mennään oikealle vaan siitä. Kato, nyt sä pääst Vision Conien. Oi vittu, nyt se just kääntä. Se kuuli, kun mä lähin epäilee. Mä muuten näen hevon vittu, vaan aika lanta pikkukarttaa. Joo, siis mä vedän ihan sen kanssa tällä hetkellä. En mäkään. Nopea pelautus. siellä on lisää. Pääsitkö sä tosta? Eikö sä pääsit tosta? Pääsen. Yeah. Toivottavasti te näette tässä videossa jotain. No niin, nyt on parempi. Tuossa on ylhäällä vaan yksi, eli ei kiivetä tästä. Nyt on kyllä näkökartio on niin mä oon pörkkeleesti. Se on. Ei siinä. Vittu, kun se meni pois nyt. Hetkonen. Mulla on papaatteja. Voidaan heittää papaatteja ja hämätä niitä. Hyppää! Hyvin parkouroitu. Joo, kiitti. Vittu, varo kartio. Onneksi zombit ei osaa lukea, kun siinä lukee iso. Hei, 5-6 kello. Aamu tulee 10 minuutin päästä. Oikee maailman minuutin vai pelimaailman minuutin? Pelimaailman minuutin. Nyt on aamu. Night survived! Siinä meni 10 minuuttia. Se oli 10 minuuttia, joo. Saatiin nyt siitä survival rank pointseja. Ja huomasin just, että tässä on kuule safe house, jota me ei olla avattu. Kiipeily tapahtuu välillä näppärästi, välillä mysteerisesti. Tässä on joku jätkä. Potki täältä. Se vaan niinku hengas sen zombin kanssa. Mä mietin ihan samaa, että miksi vitossa sä tulit paikalle. Niin. Ja sitten on silleen, että ai niin, ne zombit. Jei! Over here. Siellä on vielä kaksi, eli noin punaisena näkyvät zombit on nyt niitä, jotka pitää tappaa, että me saadaan tää safe house avattua. Joo. Eli niissä on aina jonkun näköinen uhka, joka pitää poistaa ennen kuin. Eli ne on yläpuolella. Ne on vittu yläpuolella. Slurts? Oho. Se on se toinen. Yläpuolella edelleen. Eikö tossa? Nyt alhaalla ilmeisesti yksi. Vittu, te ootte rasittavia. Mut kuoliks? Kun eihän toi kekkero ois kuollut. Noni. Potkisin sinne putken väliin. Sitä on vittumainen lähtee sit, kun putkirempaa rupeaa tekemään. Kaivellaan niitä. American History Z. Palasin sieltä. Eli onks tää nyt niinku liberoitu? Joo, mun mielestä siinä kyllä oli punainen talon kuva, kun me tultiin. Niin, tää ei oo safe house, tää on siis vain joku fucking myymälä äijän mökki. Paikallinen R. Hei. Pätilä. Myymäläpäällikkö. Haloo! Äsken just luki trade. Ei oo enää, se kauppa meni kiinni.
pyörit silleen kauan aikaa. Ei tänne tulla vittu, ei tänne tulla saarelainen vaiheilemaan tänne kaatolle. Se löykyshop, se löykypiivi. Hei, nyt on päivä anyways. Tota, me voidaan keskittyä tähän niinku olennaiseen. Ja close to an inactive save zone. Et saa taktikivuista vielä. Siellä on jossain vielä joku zambambo. Voi nyt vittu. Joku kyllä mörisee jossain, mutta en mä sit tiedä ulkona vai sisällä, mutta... Hoi, moi! Mitä sä oot siihen teipannut tuohon tantoon kiinni? Siinä on jotain, mä oikein tiedä. Mä en muista mitä mä oon tuohon. Eli tosissaan toi rakentelu... Pattereita. No niin, näyttää, että se on jotain 8-volttipattereita laittu vakiissa. Eiku niin, mä oon laitettu laittaa virrat päälle sen tänne. Se on myös toinen vaatimus. Aha, amatöörivirre. Niin, jos sä laitat virtoja päälle, niin se ei voi olla sun mielestä. Virra oliko tossa oven vieressä Sami. Joku tossa? Ei, joku? Se on semmonen ihan selkeä sähkökaappi. Tää on vaan nyt jotenkin tosi hämmentävä safe house, koska tässä pitäisi olla se fucking punainen logo. No, mutta jos se ei safe house, mikä toi on toi tuollainen valkoinen ympyrä tossa? Se näyttää, että ylöspäin, tuo pikkukarto. No, sitäkin mä just tässä mietin, että... Eli se on niinku... Okay. Se on selkeä sähkökaappi. Se katollekin pääsee. Tossa se on, voi nyt vittu. Eli ilmeisesti valkoinen ympyrä on siis sähkökaappi, kyllä. Ei tarvi kirjoittaa kommentteja näin YouTubeen. Joo, nyt voitte lopettaa. Tota, keskitytäänhän itse peliin. Tosissaan, kaupunki on suuri. Tässä on tää, sanotaan, että tälleen kartana tää ei tunnu hirveän isolta, mutta liikkuminen se, että jos me nyt lähettäis vaikka tonne, niin tossa menis aikaa, koska tässä joutuu mennä pikkukatuja pitkin, kuin pieniä kujia pitkin. Siellä on niitä zombeja vastassa, siellä on kaikkea muuta kakkapyllyä vastassa. Tuolla on Punisheri. Mä katsin käsittää jotain challengea ilmeisesti. Et ei tää niinku lopu kyllä kesken heti tää kaupunki. Tehtäviä on hyvin paljon, eli meillä on starquestit, on sidequestit tietenkin. Niitä aika paljon tällä hetkellä. Katsotaan, olisiko tässä jotain. Joo, Tolga ja Fatin kehari kaksoset haluaa, että me löydetään koukkuja. Oho, ouch. Koukkuja? Koukkuja. Ja ne niin epäilee, että mä kalastuskoukkuja vai ne oli jotain merirosvokoukkuja? Ne oli jotain isompia koukkuja. Eli tota, merirosvokoukkutyyliä. Joo. Siinä oli ne vaan pelkää sitä, että mä en ymmärrä mitä on koukut, koska mä oon kuulemma vähän keharin näköinen. Kun näki sitten... Se on kyllä totta. Ne kaksi veljestä, niin tota... Tietäistä. Peruszombit on tossa, eli ne ei tämän kummosempi ole. Ne ei osaa kiivetä, ne on suht hitaita, ne perusaivoton zombi. Toi jätkä tossa noin on semmonen vähän isompi poika, eli toi sylke. Väistetään, jos me saadaan väistetä. Ei me saatu väistetä. Oi vittu. Jäi. Nyt me odotetaan hittiä vähän aikaa, eli... Nice. Plörpä! Super hitaasti liukuu siinä vieressä. Mä muistin, että toi liuku olisi ollut siistimpi juttu. Tuossa liusta saa semmoisen kanssa, että sit kun sä liuut vihollista päin, niin sä saat potkastua sen jalan poikki. Okei, okay, näistä ei oikein sit oo... Niin, niin päiväsaikaan näistä ei oikein vastu. Ei, siis näin tämmösiä siis... Ne nyt tulee päälle. Yleensä ne on vähän semmosia enemmänkin, että mä en jaksa edes tappaa niitä, koska... Activate light trap. Joo, siis se on semmonen, että kun tossa on... Missähän se on tällä hetkellä? Se on toi. Eli toi on lähinnä vaan semmonen, että se menee päälle, sieltä tulee ääntä, jolloin noi zombit menee vittuun siitä, häiriintyy siitä. Eli se on vähän semmonen, että saat hämättyä. Semmonen kaukosäädin puhelin hässäkkä, millä se aktivoit. Joo. Mutta tota, aha, tonne tuli pikku tommonen hässäkkä. Eli tää tulee tämmösiä, mitä ne on? Nää on nyt ihmisiä. Joo. Eli Rice on se pahis tosissaan tässä ja sen sotilaat on... Täällä. Kuten tiedätte kaikista zombileffoista, niin aseella ampuminen ei ole se paras idea, koska on olemassa ne yhdet zombit, jotka sitten tietenkin sen kuulee ja sitten ne tulee päälle. Katsotaan, tuleeko meidän kimppuun kukaan. Ei. Mut joo, näitä on erilaisia. Välisellä saattaa olla joku ihminen pulassa jonkun ikkunan takana ja se huutelee, apua, zombit syö, mutta sit sä pelastat sen, sä saat siitä... experience pointseja. Välillä voi olla just, että siellä on noita Ricen tyyppejä ja tapat ne ja niillä saattaa olla jotain. Tuossa oli ihan hyviä aseita. Mulla on vaan reppu nyt niin täynnä, että mä en tiedä, heitäks me jotain pois. Toi on vaan 110 damagea tossa. Heitän ton... Ei kun itse me tehdään palasiksi noin. Ja sit tossa oli Farmer's Sickle. Eli tollasena se oli 128 damagea. Ennen mudausta.
ennen modasta joo, ja sitten modaamalla sitä sai. Tässä on vielä upgradeit jokaiseen aseeseen. Eli niitä saa sitten niin kuin päivitettyä oikein kunnolla. Tässä on joku fucking lihaveitsi, johon on laitettu tuommoinen hyvä pieni sähkötys. Nyt oikein, nyt on joku lehtien trimmaus. Systeemi. Nyt minimapissa näkyy noin valkoiset veijarit, jotka liikkuu nopeammin, noin valkoiset nuolet, niin ne on nyt semmosia, no, juoksijoita. Eli ne on tommosia. Eli nää osaa kiivetä, nää osaa juosta. Ja... No. No siinä se nyt olikin. Ja ne on semmosia tosissaan, että ne tulee sit äänen perässä aika paljon, eli just jos aseella ampuu ja näin. Et ne on vähän semmoset, niitä tulee, ne on ehkä pahin. Pahin uhka päivisin, mitä on. Plus, että no nyt, oho, tossa on sähkö. Plus, että nyt on tullut ne vitun sylkiä pojat. Spit boys. Voidaan tehdä näin. Heitetään papaattei tohon noin. No, sit se tää öljyn tulee ja zombit syttyy tulee ja kaikilla on... Ai vittu, se räjähti se tynnyri! Siinä oli semmonen tynnyri, joka räjähti. Siinä oli semmonen tynnyri. Ja se räjähti. Joo. Mä yritän tässä tälleen kauheasti selittää samaan aikaan kauhean tohkeessani asioita silleen. Oi vittu! Ei, ei tunnu missään. Sit hyppää saman tien ja seipaus tuosta molemmat nilkat paljon. Joo. Ai! Mä koitin selittää samaan aikaan. Mä yritin puhua. Hei, me päästiin nyt. Ei se mitään asiat löydetään täällä niitä koukkuja. Eli Tää on koukkumesta. Tää on nyt koukkumesta, mutta me pitäis päästä sisään tonne jostain. Eli se on toi viereinen huone tässä isossa hallissa. Varmaan sieltä. Tossa oli noin tota... Joo. Tuossa löytyy kamaa. Blade, craft party. Tosissaan nää on niitä. Voisin näyttää sen craftaaksen nyt nopeasti. Sä voit kaikkeen puupalikoihin pistää kiinni. Kyllä. Blueprints, eli näitä saa tehtävistä. Näitä voi ostaa kaiken näköistä. Fastball special. Vaatii yhden melee weaponin ja sitten sen on noin komponentit, mitä se vaatii. Joo. Mulla on 4 erilaista näitä, eli periaatteessa näissä kantsii katsoa vaan sen, että tossa on nyt isoin damage tossa military mesetessä, 263 plus 26 tulee, kun me tehdään se. Tää antaa vaan 19, eli tähän ei kannata tehdä sitä, koska se on sama määrä anyways tota, materiaalia, mitä se tarvii, niin toi on paljon fiksumpi tehdä se. Exorcist, Cthulhu Blade. No, tää ei tuu kauhean kummonen välttämättä sit taas. Ja tota, nyt mun vaan puuttuu baseball-pätti tohon, tai tähän puuttuu noin puukot. Sama juttu tossa. Stinky Edge. Kovaa kamaa varmasti. Eli noissa on monessa just sitä, että ne antaa... Okei, so now your knife smells terrible. my kid named this one, sorry. Ja tota, eli ne tekee bleed-efektiä, sieltä voi tulla... just tätä sähköä, mitä tämä ase tekee. Siellä on erinäisiä. Joku sytyttää tulee. Jotkut haisee pahalta. Jotkut haisee pahalta. Mä en tiedä, miten se noin jombeihin niinku vaikuttaa. Ilmeisesti se vaikuttaa tosi paljon. Ilmeisesti jombeilla on tosi tota, niinku herkkä hajuaisti. Se voi hyvin olla. Mä en tiedä. Jätkä voi grabblaa. Miksi sä grabblannut sitä? Koska mä ehtinyt. Sä oot grabbleri. Niin onkin. Tässä on se, että mä oon nyt saanut myös skilleillä sitten tonne, kun zombi on maassa, niin mä pystyn käydä potkii sen pään palas. Krabla. Mun pitää odottaa periaatteessa, että se nousee ylös, mä en, tai se syökkää. Flammable gas, onko tossa joku nyt, että tossa on toi putki ja flammable gas, mitä tapahtuu, jos sä vedät tosta? Hetkone. Voiko se tehdä sinne jotain? Toi näyttää niitä siltä, että kun se on niinku, toi siis tommonen harmaa seinä, mutta sit siellä on toi punainen varoitus. Tydeemi ja sitten keltainen putki. Vähän sellainen, että hei, mä mietin ihan get samaa. The picture. Zero fucks given. Se menee tonne Inessiiviin kuitenkin. Se menee tonne Ineen. Mitäs päästä nyt tonne katolle? Mä veikkaan, että sinne päästään täältä. Yksi tärkeä osa pelistä ylhäällä tosissaan näkyy toi kaksi tommoista valkospalkki level 16 on toisessa ja ui vittu, level 9 on toisessa. Joo. Ja se on tosissaan tää mun agility ja strength tai power. Mä etkö mitä vittua?
katsotaan, että me päästään sisältä. Eli no experience pointsit, eli just tosissaan se, että jos mä hyppään kiipeen, mä sain nyt 15 agilityin, kun mä osasin kiivetä, mä oon niin näppärä. Joo. Jos me mennään tämän kimppuun, me lyödään tätä näin, me saadaan plus 30 tonne. Eli experience pointsit tulee vähän sen mukaan, mitä sä teet. Niin just. Ja sitten oli tosissaan se survival rankki, joka on sitten sitä, että teet vaan ihmisille hyviä asioita. Ylös. Ei. Pysyks mä sen pysyn? Aika moi. Moi. Väh. Mä haluaisin nähdä, kun joku kiipeä tolle ottaa kiinni ja sitten vetää, nosta heittää itseasiassa silleen periaatteessa. Tää on kova jätkä. Joo. On siinä pikkasen tota, crossfittiä kokeiltu. Joo, ilmeisesti. Sellan sun... Ui vittu. Joo, jotenkin. Eikäkään! No niin just. Nää tämmöset niinku punaiset laatikat ja tynnyrit, jotka yleisesti ottaen on se vanhin pelien tämmönen visuaalinen kikka, sellainen vaara. Niin. Joo. Sä et niistä välitä. En mä nyt en välittänyt tällä kertaa. Tota, nyt tulee tommosia vähän isompia zombeja. Nää on pikkasen pahin. Ui vittu, se heitti mua vasaralla. Vitun mulkku heittelee vasaralla toista. Eli ei, tässä on yleensä, mun mielestä se on hauska, kun tässä on monta kertaa semmosia selkeästi tyyliin metsureita tai palomiehiä. Mm. Niin ne on sitten semmosia vähän isompia, skrodempia jätkiä. Just näin. No. Pojat uhkaavia. Se on hyvä, että nämä isot jätket tuli täältä näin hoitaa. Joo. Et ne on aina vähän kestävämpiä, ne on vähän ikävämpiä. Mä luulen, että me... Varastomiehiä, joo. Mikas voisi tulla muuten ihan vitun näistä zombi? Kyllä. No, nämä varastomiehet ei nyt ainakaan ole tuota, sieltä sanotaan sulakkaimmasta päästä. Ei. Ai saatana, potkii tohon tynkään. Ekaks lyö käden irti ja sen jälkeen potkii sitä tynkää silleen. Niin. Sattui alkoholia. Alkoholi ja kangas tosissaan tota, antaa meille mahdollisuuden tehdä laastareita. Sitten tässä on Mikan lempparimuovi, eli tämä. Dropkick! Se on kyllä ihan siis, niin kuin, siis selkeä dropkick. Se on, ja sitten kun se tekee sen oikeasti, se on ihan vitun tehokas. Niin. Welp. Tiedätkö mitä lapset, mä en suosittele käyttämään katutappelua se dropkickia, kun se tuut yleensä... Ui fit! Tuut yleensä itse alas sieltä. Se oli vähän isompi veijari se. No joo. Siellä on se oikea varastomies tuli nyt paikalle. Se vähän yllätti mut. Tota, sitten on myös näitä. Eli nämä veijarit nappaa aina jonkun, tai on napannut tyyliin jonkun pysäköintimittarin ja... Ne lyö tosi dropkicky! En mä viitti tohon. Tää katsotaan. Hai! Kamehamehameanen! I've made a huge mistake. Vittu, onks mulla mitään? Rohkeesti vaan, hei. Dropkickaat se. Mulla on tota... heittotähti. Väh. Mietit vaan, että mitä What would Ric Flair do ja dropkickaat sitä naamaa. Niin, no ei tää nyt kuitenkaan toi penaalin terävinkin nää oo, että... Ei. Siis nää on just tätä jallittamista näytteen kanssa. Ui vittu! Se ei ole aloe. Joo, siinä on se, että se ei tee paljon lämää, mutta se kaataa sun pieniveen. Vielä kovaa kauas. Nyt se kuoli. No. Se on iso bug. Sitten, niitä fucking koukkuja. Eli meillä on tämmönen kyky skannata lähellä olevia juttuja, eli A-pohjaa Xbox Onella kun pelataan, niin se näyttää meille. Tuolla on keltainen nuoli tuossa minimapissa nyt, joka on tuossa, niin onko se tuolla? Se on, joo, se on nyt te, tota, niitä juoksijoita, joka on kuullut mut se ei näe mua. Niin. Eli se on keltainen siksi, koska se tietää, että täällä on nyt jotain, mutta se ei ole ihan varma, missä se on. Lockpicki, tää on suoraan Falloutista. Oikea tatti kääntää, vasen tatti hakee sen oikean kulman, ja kun se lopettaa sen tärisemisen, niin sä tiedät, että sulla on oikee. Ja sulla on 17 noita. Kulma. Noin. Ihan suoraan Falloutista. Ja Skyrimistä. Ja Skyrimistä, totta. Skyrimistä. Kohvii. Toi nyt ei ole kauhean ihmeellinen. Itse asiassa hei, yksi hyvä pointti. Meidän ase tuossa oikealla alhaalla näkyy tuonne pieni punainen palkki tosi isossa mustassa ruudussa, missä on tuo oranssi ase. Joo. Se on sen kunto, eli meidän täytyy korjata se. Siinä on vielä pienessä ruudussa ykkönen, joka muuttuu nyt nollaksi. Tarkoittaa sitä, että me ei voida enää korjata tätä asetta nyt. Eli aa, niillä on se niin on korjausmäärät, joo. Niin. Toi 56 tota juttu on se, millä mä korjaan ne. Niitä mä voin korjata. Siis korjausvälineitä mulla on vaikka kuin paljon, mutta asetta vaan ei voi korjata niin kuin loputtomasti. No, se mulla on sellainen skilli, millä mä pystyn vähentämään, tai siis mulla on chanssi, että se ei kuluta sitä, mutta
se on hyvin pieni chanssi. Missähän ne fucking koukut nyt voisi olla? Tossa siin oli koukut. No niin. Sitten päästä ylös täältä takaisin. Tonne, tonne, tosta, ohi. Fuck! Kipe. Siitä sä et sit osaa. Se on liian korkealla. Joo, siis tää on välin semmonen, että tää välillä kiipee ihan hämmentävistä niin, jutusta ylös. Siis silleen, että sä meet... Silleen, että sä saat tyyliin pikkurille kiinni niin, jostain, sitten niin, vaan punttaa itse siitä pikkurille ylös. Mutta ja nyt se esimerkiksi ei osaa mennä tästä sit taas ylös. No niin, siinä on liian lähellä tommonen tolppa. Niin. No mut sit me voidaan silti tehdä näin, että me hypätään. Tää hyppiminen on tehty myös suht fiksusti mun mielestä tässä. Etkö sä nyt ihan oikeesti voi kiivetä sitä? No man. I can't do it. I can't do it! Ai saatana sentään. Joo, koska sit välillä on tosissaan semmoisia, että mä oon mennyt niinku, siis asioista läpi, joista ei niinku normaali ihminen voisi mennä läpi. Niin, niin. Klippaa jostain. Mä annan tässä nyt, joo, mä annan tässä nyt tosi hyvän kuvan tästä. Helvetin tää hyvin toimivasta parkourista. Siis tämmöistä välillä tämän tyyppisissä peleissä on. Joo, ei, niin. Siis, it happens. Hoi! No niin! Sitten jännä, jännä nähdä, miten Miro se Edge tulee tekemään sitten taas. Sounds muuta. Tää on periaatteessa ollut niinku sit melkein Miro Edgen jälkeen se toinen oikeasti toimiva parkour-peli. Nyt tärisee ohjain tarkoittaa sitä, että tulee lentokone. Joo, ja juoksija on sun pyllyssä. Jotain nähdäänkö me, missä se lentokone on. Ne tiputtaa semmosia droppeja tänne. Eli se tippui tonne sinisen juttu. Eli niissä on se, että jos siihen ehtii äkkiä, niin siellä ei ole ketään. Jos vähän aikailee, niin sitten tulee niitä Raisin miehiä, jos odottaa liian pitkään, niin ne pöllitä. Eli niissä on oikeastaan vaan se, että sä saat siitä pikkasen kamaa, sä saat sieltä sen dropin, joka oli muistaakseni Distress... Eiku mikä vittu se oli? Sillä oli joku helvetin hauska nimi. Kun sä viet niitä semmoiselle quartermaster-jätkille, niin sä saat suoraan niitä... Survivor rank-pisteitä. Joo. Älä naru, mä en osaa puhtaa. Ei, siis en mä sille naru, kun mä naru, siis mä en tiedä mikä siinä on, mutta semmonen niinku tota övergore naurattaa mua aina ihan vitusti. Siis mä rupean vaan hihitit tässä, kun päitä leikelee. Tässä on välistä tosi paljon. Mä olisit nähnyt, kun pelattiin Dead Islandia silloin. Se on semmonen gigofestiä koko ajan. Se on ihan totta. Paitsi tänne välillä huudu you voodoo bitch. Nimenomaan. Disaster joku... Mikä vittu? Disaster Relief. On side package taisi olla toivottavasti. Yksi asia, mikä monia ihmisiä vituttaa, on se, että tässä ei ole quick traveli ollenkaan. Ei minkään niin, muutosta. Se on jossain määrin ihan hyväkin. Se on munkin mielestä silti. Koska se laiskistaa ihan niin, vähän. Safe zone ei näyttää olevan noin vitusti kuitenkin. Näitä on tosi paljon, joo. Se riippuu vähän pelistä. Niin kuin, niin. Riippuu, mitä ne on lähtenyt ajaa niin takaa. Se on semmoinen... Tässä on just enemmän niin kuin siitä liikkumisesta niin muutenkin. Niin, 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 niin. Kyllä sen ymmärtää. Autojen suljettuja takakontteja pystyy avata. Niissä on yleensä jotain, jos on pikkasen raulaa, niin sitä ei ruumiita pysty avata. Niin, että se on semmoinen lähinnä, että mä huomasin, että sitä ei oo, niin mä olin vähän silleen, että aika jännä juttu, no okei, ei sit oo. Niin, mutta tää on tosi iso osa tätä peliä muutenkin, tää niin liike, niin kyllä mä sen ymmärrän niin kuin tässä tapauksessa. Joo, mäkin siis annan sen ihan kyllä niin kuin... Niin, mutta sit taas vastaavasti myös ymmärtää kyllä sen, että joita ihmisiä se häiritsee. Et se on aina kaksipiippunen juttu, että niin kuin siis molemmat puolet siinä ymmärtää, mutta sit jos pelintekijät on päättänyt, että halutaan niin kuin highlightata sitä liikkeen vapautta sillä, että rajoitetaan semmoista niin kuin automaatti-pp-lejä ympäriinsä. Niin, se on ihan validi ratkaisu, mutta ei se kaikki kimiällytä. Niin, ja se on myös niin, niiden ratkaisut tehdä sinne, laittaa sinne jotain mielenkiintoista, minkä takia sä et käyttää sitä fast travelia. Niin mä otan tälle Jeku. Tuus tänne. Ei. Niin. Rockin kanssa ihan pitu täysin. Ei kun hei, totta! Ui vittu räjähtäjä! No mut saa onneks drop. Ai vittu! Siinä oli jo semmonen... Kikkasit sen. Joo, mä kattelinkin, että... Ylipainoinen erkki. Joo, kaverilla oli siinä. Ne räjähtää. Ne on vähän pittumaisia. Ei kaikki ylipainoista tiimistä räjähdä. Ei niin, mut se ylipainoinen erkki räjähtää. Toi ei sattuisi oikeesti vaan. Is dying light fat shaming? No siis, ei toi nyt hirveesti. Toi tulee itse asiassa aika hyvin alas silleen niinku... Kyljelleen, mutta se jossain vaiheessa rupeaa lonkkaa vähän sattuu. Noni.
Joo, tässä on tosissaan myös tosi paljon sitä bensaa, eli sillä pystyy myös jekuttaa tosi paljon. Tässä on pieniä semmosia ansoja, mitä ei välttämättä edes huomaisi. Oho, painan väärä nappi. Mutta sit kun ne hiffaa, niin ne on ihan hauskoja. Tuolla on meidän iso safe house. Toi on periaatteessa se base of operations kaikille. Tää, no, perus. Haista fine, mennään sit rappusiin. Mut siis toi on ihan mun mielestä magia just agility juttu, eli kaikki onnistuneet kiipeämiset ja tämmöset, kun sä osoitat parkour-skillejä, niin sä saat pikkasen koko ajan sitä palvoa lisää. No se pitäisikin tehdä. Joo. Mä oon aina itse tykännyt siitä, että expa keräytyy niinku tekemällä, niin, tekemällä nimenomaan. Ja eikä se, että sä hakkaat nyrkkiä seinään päin ja sit sä niin. Sun kiipeäminen niin. Paranee sieltä, koska sä teet asiaa. Tuossa on helvetin laiska quartermasteri. Me saadaan siltä hyvä dana. Ei katsetta nostanut sitä. Tää clipboardi on kyllä, siis tää on niin kiinnostava. Huhhuh. Ja sitten voidaan muuten jutella sille. Eli silloin aina se, että joka vuorokausi kun päättyy, tai jokainen vuorokausi kun päättyy, niin seuraavan päivän sille tulee aina yksi ase ja vähän kamaa, jotka mä saan vapaasti siltä ottaa. Joo. Nämä aseet on yleensä aika paskoja, että näitä on turha ottaa, mutta kamat on ihan ok nappa. Tässä on myös se iPadilla pelattava Dying Light Companion-appi. Niin siinä on semmoinen, että sä teet semmoisia tehtäviä, jotka vie tietyn aikaa, ne saa luuttia siitä, ja sä voit lähettää semmoisia paketteja sieltä, ja kun mä oon yhdistänyt sen mun Xbox-paniin, niin mä voin käydä hakemaan ne täältä. Ne ilmestyy aina vähän päästä. Tulee ilmoitus vaan, että sun scoutit on löytänyt jotain, että käypä hakemaan Quartermasterilta vähän kakka. Sun assassinit, ei anteeksi, sun scoutit. Niin. Itse asiassa käydään puhua Breckenille siitä, että spoilers! Raheem kuoli. Raheem kuoli. I had to kill him. It was too late. He turned. I had no choice, I swear. But he was my friend too. He was the best one I had here. I know. He frustrated the shit out of me sometimes. Se on ihan vitun arvostava 16-vuotias teini, jotka kuoli ja kaikki on ihan hajalla. Okei, se oli ihminen jo. I trusted what those explosives got. Maybe if I didn't leave him there, he'd still be alive. Ai niin, tuolle muijalle ei saanut muuten kertoa, että se on kuollut. Hups! Just give her time. She needs to grieve. Se taisi olla itse asiassa sen veli, jos en väärin muista. Jaha! Näin se sitten on niin paha. Mä ajattelin, että se on joku poikaystävällä. Aha! Cool. Nyt täytyy sanoa, että mä en... Nyt tapahtuu siis asioita. Tiennyt, että tässä tulee nyt jotain asioita. No ei kuule, siitä ei muuta kuin ohjaat vaan luisuun. Defend Dr. Zero and his lab. Okei. Niin, kato ne hyökkäs sinne. Joo. Sere on mä oon jonkun verran nähnyt, että mä tiedän mikä tää tuohan se niinku laboratorio ja se on se tohtori. Aha. Sere on tosissaan semmonen töhtörismies, joka vähän niinku tietää asioita. Aika rohkeasti vaan. Oli muuten niinku ehkä universumin paskin sihti tolla jätkällä. Tuo on kloonisotilas. Toh! Selkeästi. Scritch? Okei, osa siellä. Vaan mä en nyt tarvii. That okay, FPS though! Joo. Okei. Okay. Sebastian näin sit Sebut tuhostan mestan. Malik? There's no one inside. They took Zera and drove away. Se sanoi sen yllättävän tuolla mieti jo samaa silleen. Vittu eläydynyt rooliin jätkä. Ai vittu, kello on 3 vaille. Jalat ja kädet irti. Mun jalat ja kädet lähti irti. Tämä on hyvin epämukavaa. Vitsiskö joku tehdä asialle jotain? Joo. Okei, nyt nämä teki tämmösen vittupääasian, eli ne teki tähän illan. Ja kuten teksti sanoi, niin yöllä kaikki kokemuspisteet tuplataan. Niin. Sä voit muuten vetää nynnymuorin päälle ja mennä nukkumaan, kun tulee yö, mutta kaikki mitä sä teet. Tosi vitun pikku. Uipirrappa! Twice the risk, twice the reward. Ah, mut, missä joo, on UV-valo? UV-valo. Dink dink. Tikkari päälle. Vittuu siitä.
Ota sitä. Hyvä, yksi on vielä. Meillä on nyt niin hirveeltä vaikuttaa. Niin kuin... Ei, itse asiassa, tässä on se, että mulla on ihan siis överi ylitehokas ase. Tämä ase on hankittu sieltä DLC-maailmasta. Eli tämä on liian tehokas tällä hetkellä kaikkeen tähän, mitä niin just tehdään. Joo, okei, että jos se... Niin kuin, oliko toi varo 2 tulee? Tuo on semmoinen volatile, niin... Oliko se siis niinku ihan rahalla hankittu vai tota... Ja siis tää on löydetty sieltä. Tossa on vaan se, että sieltä tulee pikkasen tehokkaampia. Kato, Blade 2 soitteli. Joo, koska nää on semmosia, että ne on tosi pahvoja sit kuitenkin. No joo, näköjään. No, siis joo, mä ajattelin vaan, että niinku, siis no, olihan niissä vähän haatta, mut... Joo. Kaikki mitä mä oon kuullut siitä tästä pelistä, että sä et oikeesti halua olla öisin. Joo, öisin ei oo kiva olla. Siis tää on, se on tosi... Niinku... se oli tää ase. Mä aina miettinyt, että mikä on fenstrappi. Nyt mä ajattelin, että mä kokeilen sen. Niin. Sit se on tossa mun jalkoja alla. Sähköistetty aita. Mut jos sä saisit ne vielä sillai niinku... Ai mut nyt niin sä taisit käyttää se meinaa. Vaan kun tossa olisi noin volatailit, eihän ois voinut siihen ansottaa. You fucked up. Niinpä. You fucked up. Se on se, että nyt mun pitäis käydä nollaamassa se, jos mä haluan käyttää sitä uudestaan. Toinen niistä kuoli. Tästä on fikka. Eikö hetko, ne molemmat kuoli? Vittu, niitä tulee lisää. Huip! Eli tossa on se, että nyt kun me saadaan heikennettyä se noin, niin se ei pysty tehdä meille juuri mitään. Onks ne heikko? Kato, sen saa päälle. Activate! Vittu, se ei ehtinyt! Onks ne heikkoja, kun ne rupee hohtaa? On. Oranssi. Eli se menettää silloin. Ja nyt se ansa menee päälle. Se oli hyvä ajoitettu. Oli. No, aina ei mene putkeen, niin se vaan menee. Nyt lähdetään pelastamaan Zir. Mä en tiedä yhtään, mitä tästä tulee, mutta katsotaan. Jännityksellä ne... Tuo parkour routes, James Bond-leffatkin toimii. Pursuit evaded. Nice. From night. Sitten tuli 208 agility point. Ui vittu, tossa menee joku. Hyppä. Kiitos. Sait joku jättimäinen pelkuri achievementi. Kuule, stealthi on ihan legitti. Niin on. Jättimäinen pelkuri award. Joo, katot on myös hyvä ystävä, eli kattoja pitkin käy voittajan tie. Se kyllä vaikuttaa ihan makealta just se, että sit kuitenkin koko pelin sieluelämä tavallaan muuttuu ihan tyysti yöaikaa ja sitten pitää niinku osata vetää hissukseen ja stealthata tuolla ja käyttää tätä parkouria ihan eri tavalla yhtäkkiä. Joo, siinä on, ja sitten kun tässä on tosi kivasti mun mielestä tehty näitä juttuja, eli se on... tavallaan tässä on tosi ahtaita nämä paikat, ne on, välillä on semmoisia selkeitä, että tuonne pitää mennä, tosta pystyy mennä, mutta kun ne ei ole semmoisia liian tavallaan silmiinpistäviä, niin se tuntuu luonnolliselta toi meno. Yrittäisi nyt saada tää tehtyä vaikka. Tämä on varmaan joku superlyhyt tehtävä. Joo, on varmasti. No, mutta se on ihan hyvä, tulee tällainen, niin kuin, ei mene liian käsikirjoitetuksi, koska varmasti sulla oli kaikki oli niin kuin, tiukkaan siis kässäröityä. Tämä oli ihan mitään planetty, joo. No, nyt on taas näkökartio, mutta sitten niissä kekkalo jälkeen tonne. Onko tässä mitään semmoisia skillejä, että sä pystyt tyyliin saada niinku, hiljaisemman juoksu askeleen tyyppisesti, siis paremmat niket jalkoihin tai jotain? Ei, hetkonen, ei muistaakseni. Kannattaisi katsoa muuten noin, me saatiin se level up joka tapauksessa. Se oli unspent skill point. Mietin vaan, että tehdäänkö tässä sillä helpompaa, kun leveliä tulee, niin esimerkiksi pääsee niinku... Eli tossa on tosissaan noin survival rankki, agility level ja toi legendi ei pääse vielä, koska tää pitää eka vetää tappiin tää survivor. Eli toi legendi on vasta sitten niinku... Sitten joskus. Mitäs tää nyt on? Survival starter kit, mä pystyn tehdä perusasioita. Isompi reppu, vielä isompi reppu. Pystyn tehdä boostereita, aika pystyn perus. Tehdä pitempään kestäviä boostereita, paremmat diilit. Alhaalla niin camouflage. Joo, tää on vähän mentävä. Tää on semmonen, että se ottaa niinku ja sit se vetää omaa naamaansa ja sit siinä jotain vitun siistiä. Hei, grappling hook. Tätä mä oon odottanut. Toimii niinku grappling hookin voisi olettaa toimivan.
pommeja, itse tehtyjä granaatteja, sähköansoja. Tuossa on just se lucky repair, itse, että se välttämättä ei käyttäisi niitä. Joo. Enable hands, says dead bodies is much faster. Mikä vitu mä ottaisin? Mä otan varmaan ton, koska no, tässä on muut. Joo, mä oon kuullut asioita tuossa Grappling Hookista. Että... Mm. Aha, eli mä en saanut sitä suoraan. Joo, siis se on semmoinen, vittu mun takana. Se nopeentaa sitä parkouraamista niin ihan vitusti. Katsotaan, mihin me ollaan menossa. Vittu se on kaukana. On sinne pikkuinen hetki tässä vielä. Päästään tota tietä pitkin taivaan, eli melkein tohon. Joo, kyllä tää tästä. Joo. Se on helppo, kun on itsellä about-käsitys siitä, mitä on tekemässä. Vieressä kun seuraa, niin voi olla vähän silleen, että ei, kyllä tämä siis ihan selkeät meininki on. Itse asiassa täytyy sanoa, että tämä vaikuttaa tosi nastalta. Yksi itse asiassa juttu vaan, mistä me ei ole vielä puhuttukaan ollenkaan, niin tässä on myös cooperative. Tässä on cooperativo, kyllä. Neljä pelaajaa mun mielestä maksimissa. Ja silloin vedetään ihan kuule campaignia eteenpäin niin sellaisenaan. Mä en ole itse kokeillut, koska en tiedä ketään, jolla on tämä peli. Tai jos on, niin ei ainakaan boksilla. Niin, siis niin. Se on vähän ollut just se ongelma, että tämmöinen peli, joka sitten voipi hyvinkin näyttää ne todelliset karvansa vasta kimppapelinä, ainakin Dead Island teki sen. Niin, Dead Island on ollut ihan turha peli pelata yksikseen, ei sitä olisi jaksanut erkekään. Tämä vaikuttaa kyllä yksin pelinkin niin paremmalta, mutta kyllä mä luulen, että olisi niin miljardi kertaa parempi sitten vielä just niin bossella. Varsinkin sit, kun saisi niinku neljä tyyppiä peliin ja tavallaan niinku yhdessä tuumin mennään. Kiinnostaa lähinnä se, että kuinka paljon toi sitten tuleeko noista kuinka paljon häijympiä noista bamboista. Joo, sitä en tiedä. Sam Bambo. Te tiedätte, laittakaa alas. Let us know in the comments, please. Toivottavasti se nousee suhteessa. No, sä pääsit vähän lähemmäs. Se on ihan hyvä, että sä voit olla niinku kuolleet ja kompastit jätkä lähemmäs. Koko ajan maagisesti kuollut, niin kun sitä on lähemmäs ja lähemmäs. Hetkinen. Vittu. Eiks mulla ollenkaan noita flareja. On. Yksi alemmas. Joo, mä mietin vaan, että olikohan nää ne, on nää ne just mitä mä haluan. Ei oo repustilaa. Tää on niin rasittavaa, että kun repus on täyttää. Inventory management. Pois. Eikö sulla ole mitään niinku siis laatikoita, mihin sä voit laittaa ylimääräistä paskaa? On, mutta no niin. Se yleensä tyhjenee tässä siinä vaiheessa, kun käy siellä päämajassa. Joo, mutta tehtiinkö me niin? Ei. Hei. Missä ne on? Siin. Tossa. Itse asiassa tehdään. Voi vittu, miksä? Se on ihan vitun ärsyttävä. Chidin flaret on... Okei. Tehdään normiflareille vaan. Ihan vitun se sama. Chidin flaret on vaan vähän pitempi kestosi. Okei. Okay. Ja ne laitetaan speed boosterin tilalle. Ja me lähdetään vittuun täältä tohon suuntaan. Se yhtä akkorde. Se muuten olekaan. Näyttää aika Toyotalta. Noin. Nyt meillä on flaret valittuina, ja meillä ei ole kuin neljä niitä. Mutta joo, ne on UV-soihtuja. Eli kun mä heitän sen jalkoihin, niin nuo isot kakkapyllyt ei periaatteessa pitäisi pystyä käydä meidän kippuun. Koska ne ei tykkää sitä vitu UV-valosta. UV-valo. Vaikka niinku tosi pimeätä ja nyt on synkkää ja myrskyistä. Mitä tää tapahtuu? Voi nyt hunajapupuset. Okei. Nyt tapahtuu kyllä asioita, joo. Tässä on tosi niinku makeet niinku miljöitä. On. Takaa. Vitun fikkari. Ehkä me päästään lähemmäksi, kun me kuollaan taas. Hiili. Fikkari. Toinen fikkari. Jumista autos. Hyvä. Miten? Ei vittukaan haju, aivan se ja sama.
garrison's shut down. The doors are sealed off. I don't think I can get in. Mä selvisin tästä työstä. Mä itse asiassa tajusin, että me ollaan saa Risen päämajassa tällä hetkellä. Jep. Mut missä ne Risen miehet on? No, yö. Niin. Sisällä. No näyttää, että tuolla ainakin ylhäällä olisi pari vartijaa, että ehkä ne kattelee ikkunoista parvekkeja. Mä just mietin, että mistä mä pääsen sisään niin. Tonne, koska siis tää on ollut se ovi, mistä mä oon aina mennyt sisään. Check the back of the garrison for another entrance. Aha, just. Helveti, helveti. Niin. Tämähän on aika pitkälti sitä, mitä mä oon aina kuvitellut. Tämä on aika pitkälti just sitä, mitä mä oon nyt näyttänyt. Monin peli tässä on myös ihan äärettömän siistiä. Eli tosissaan se, että jos nyt... Niin, nyt on tarina meillä menossa, eli nyt se ei voi tulla, mutta jos mulla on avoinna peli julkisesti, niin sanotusti, ja tulee yö, ja mä annan sen pelin periaatteessa mennä, niin kuka tahansa. Siis periaatteessa silloin joku voi vallottaa mun mestoi. Joo. Eli mulle tulee ilmoitus, että hei, että nyt joku... pippelihousu on sun pelissä, että sen tehtävän tappaa sut 10 kertaa, sun tehtävän tuhota ne 5 pesää, mitä sillä on. Ne on semmosia pesiä, missä ne tekee noita volatile zombie. Ja se kumpi on kovempi veijari, niin se voittaa. Ja siitä saa hyvää luuttia, expaa. Siellä pystyy myös kehittämään omaa uggeliä. Mä en tajua, miten me voidaan päästä. Tuntuu, että sä menit just vähän ottaa. Tonne. Niin, mutta ei sieltä mun mielestä toisen puolen kanssa ollut ihan sama. Mutta tää on just tätä. Mä oon tykännyt tästä paljon. Tässä on tosi paljon tekemistä. Sivutehtäviä ihan saatanasti. Mulla on nyt niitä aika vähän tossa, koska mä en jaksanut ottaa niitä enempää, koska niitä tulee vaan tosi paljon. Joo. Tämä on niin ihan grindaustehtäviäkin, missä voit grindata samaa tehtävää periaatteessa. Joo, siellä on niitä toisettavia. No perkele. Sitten noit voi potkia myös noihin. Ja sitten kun sen varvas osuu siihen piikkiin, niin se kuolee. Se on välillä vähän koomista. Sehän riittää. No jos toi on etupuoli, back niin... Off the garrison niin back, kato nyt, jos sä löydät sinne, niin... Saatais mä hyvä kaveri. Mä mietin vaan tuosta, että sä voin kiivetä sen punaisen pakun päältä siitä sinne. Ja... No niin. Siinä näytti olevan niinku punaista. Missä oli punainen paku? Ja toisella puolella just. Eli tuolla vai? Siellä. Joo, siellä. Sä olet menossa oikeaan suuntaan. Mietin kanssa, punainen paku oli semmoinen, mikä mulle jäi mieleen, mutta mäkään en niinku nähnyt siinä mitään. Mutta niin tietysti kiipeä. Niin, mutta jos sä voit kiivetä sen punaisen pakun päältä sinne. Ja... Joo, maybe. Niin tosta joo. Aivan, ja sitten tommosia keltaisia barruidos. Vähän joo, kyllä tää on niinku värikoodattu sillä lailla, niin, get the message. Joo, kyllä. Ansaita, että lähti, jos joku on keltaista, niin... Jep. Siitä voi kiivet. Joku todennäköisesti vitun räkiä kakkahousu ammuskelee meitä sen mollukoillansa. Let's get it on like that gang. Jaa. Eiku tänne. Tässä on välillä hauska, kun tekee noita hyppyä silleen, että sä tiedät, sä tuut silleen niin kuin käsillä näin johonkin reunaan, kun sä tiput joku 10 metriä. Sitten on just semmonen, että tosielämässä toi sattuisi ihan vitusti. Joo, ja luultavasti jättäisi melko fataaleja jälkiä. Vähemmän sattuu kuin se alas tippuminen todennäköisesti. Että... Se on ihan totta. Vittu! Siellä on muuten... Mä just huomasin ihan saman. Joo. Well. Näinkin voi joskus käydä. Näin voi käydä. Siis Dying Light on paljon kuolemisesta kyseessä. Siis siinä on kyse kuolemisesta tosi paljon. En mä tiedä, mitä muuta mä voisin tässä sanoa. Niin. En mä tiedä, voiko siitä sanoa. Tässä on yö, tässä on päivä, tässä on perkeleesti zombeja. Sinisiin asioihin pystyy tippuu ilman, että se sattuu. Myös autojen päälle pystyy tippuu korkeat niin, että se ei satu. Joo, niin kuin normielämässäkin. Siellä on Menisän Bambos. Menisän Bambos, niitä on erilaisia. Kartta on iso, kraftaamista, hyvät skillipuut, paljon questejä. Dying Lunch, okei. Ja itse asiassa voisin näyttää, mennäs pois tästä pelistä. Näitä vielä, mun mielestä ihan magee juttu on tosissaan sitten. Se monin peli, mihin nyt ei mennä sen enempää tässä. Ja sitten löytyy vielä Play Custom Map. Konsolipuolella tämä on vähän rajatumpi, koska nyt näitä on tullut itse asiassa lisää. Eli tänne tulee välillä
lisätehtäviä tämmöisiä, jotka on jotenkin ihmisen tekemiä. Eli PC-versiossa pystyt ihan tehdä kenttiä, mutta konsolille ei ole tämä editori, eli sitä ei pysty tehdä. Mutta täällä on ihan mageit juttuja, vähän tosi vitun paskoikin juttu, mutta tämä Repetition oli esimerkiksi ihan suoraan niin kuin PT:n siitä demosta tehty oma tulkinta. Se oli oikeasti mun mielestä aika hyvin tehty. Siis ei se ollut suora matkinta, mutta siis siinä oli semmoinen selkeä sama juttu, mutta se oli tehty omalla meiningillä. Täällä on lisää pelattavaa tosissaan. Peter Zombie on se monen peli juttu. The Following on se itse lisäri, joka tapahtuu siellä toiseen puolelle. Se olisi niinku toinen puolentoista tunnin mulkaisu. Tää lisäri, mitä me mulkaistiin, mut... Niin, ja tämä me mulkaistiin, niin. Dying Light. Dying Light. Se on PS4:lle, Xbox Onelle. Oliko tämä Definitive Edition? Enhanced Edition. Enhanced Edition. Ja PClle löytyy tosissaan. Enhanced Edition suosittelen oikeasti. Siinä on tosi paljon pelattavaa. Tämä on aina ollut vähän siinä, että olisi sitä kallisarvoista aikaa. Niin, kun tämä on just semmoinen. Se on aina ollut just siinä, niin. Sitten on miettinyt, että okei, nyt mulla voisi teoriassa olla aikaa pelaa vähän Dying Lightia, mutta sitten on tullut joku toinen, mikä aivan. On mennyt CT. Aivan. Se on aina ollut sitä samaa. Aina mua on tämä niinku siis kiinnostanut ja aina tehnyt mieli pelata. Samoin joo, ja nimenomaan co-opina haluaisin tygitellä. Niin, mutta se aiheuttaa vielä enemmän ongelmia se, että niin. Pitäisi koettaa saada posseja. Mä oon pelannut 18 tuntia, kuollut 26 kertaa. Jossu 116 killsaa, tappanut 1696 zombie. Kolme niistä tässä mulkaisussa kuolemista. Sitten siellä on Toadia, Bombereita, Demolishereita, Screamereita, Boltereita, Volatile, eli ne on just niitä erikoisia. Mä en ole Screamereita, Boltereita ikinä edes tavannut. Raisin miehet, droppeja, näitä siis aika paljon. Mm. Eli kuten voisi melkein sanoa jo näistä niinku, statseista nähdä, niin täällä on ihan saatanasti asioita. Jätkä oli pelannut 21 minuuttia co-opia. Joo, kun mulla oli yhdessä kohtaa vahingossa jäänyt peli auki. Niin mulla on erinäisiä ihmisiä tullut mun peliin, ne on vaan lähtenyt meneen, koska mä en tee niiden kanssa yhtään mitään. Niin. Well, sillä lailla. Shocking. No, joillekin co-opi toimii, toisille ei. Se menee. Mm. Mut joo, hyvä setti. Dying Light. Tsekattakaa Dying Light Special Enhanced Rakkaus Pakkaus Edition. Mm. Sillä vissiin. Eli peli. Sebo herännyt. Se voi heräs. Se on jörisi jotain. Onkohan se zombi? Ei saatana.